Hei kaikille ja lämpimästi tervetuloa. Mun nimi on Mariel Kokkonen ja olen Kannavein itsenäinen liikkeenharjoittaja. Tänään on todella iloinen, että saan olla kertomassa jostain, joka voi todella muuttaa meidän tapaa katsoa omaa hyvinvointia, omaa terveyttä. Tänään puhutaan upeasta kasvista, hampusta. Hampu on yksi monipuolisimmista ja kestävimmistä kasveista, joita meillä tunnetaan. Hampun käyttömahdollisuudet voi mullistaa useita teollisuuden aloja, tekstiileistä ja rakennusmateriaaleista biomuoveihin ja polttoaineisiin. Mutta tänään me keskitytään hampun ravintoarvoon ja sen sisältämiin ei-psykoaktiivisiin kannabinoideihin. Ja tutustutaan lyhyesti myös endokannabinoidijärjestelmään. Se on meidän kehossa oleva viestintäjärjestelmä, joka näyttelee keskeistä roolia meidän terveyden osalta ja sen tärkein tehtävä on varmistaa homeostaasi tai tasapaino. Me puhutaan myös kasvikannabinoideista, hampussa luonnostaan esiintyvistä yhdisteistä ja siitä, miten ne voi olla tukemassa meidän kehoa täysin luonnollisella tavalla. Ja sitten lopuksi tutustutaan muutamiin tuotteisiin, jotka auttaa meitä toimimaan yhdessä meidän kehon kanssa optimaalisen hyvinvoinnin saavuttamiseksi. Mutta ensimmäiseksi sukelletaan tähän jännittävään maailmaan ja selvitetään, että miten hamppu ja sen ainutlaatuiset ominaisuudet voi olla edistämässä parempaa terveyttä ja auttaa meitä kaikkia kaatamaan kevätväsymys. Endokannabinoidijärjestelmä tai ECS on siis meidän kehossa oleva viestintäjärjestelmä, joka todellakin parhaimmillaan järjestää meidät tasapainoon. Se tavoittelee harmoniaa meidän kehon erilaisissa biokemiallisissa prosesseissa. Endokannabinoidijärjestelmä koostuu reseptoreista. CB1 ja CB2 on kaikkein tunnetuimmat näistä. Ja sitten se koostuu endokannabinoideista, eli kannabinoidimolekyyleistä, joita meidän keho tuottaa itse, ja entsyymeistä, jotka hajottaa näitä yhdisteitä. Endokannabinoidijärjestelmä vaikuttaa mielialaan, uneen, kipuun, immuunijärjestelmään ja tulehdukseen. Ja jos endokannabinoidijärjestelmä ei toimi optimaalisesti, se voi johtaa meidän kehossa epätasapainoon, joka sitten vaikuttaa hyvinvointiin negatiivisesti. Tutkimukset on yhdistänyt endokannabinoidijärjestelmän toimintahäiriöt krooniseen kipuun, unihäiriöihin, ahdistukseen, tulehduksiin, heikentyneeseen immuunipuolustukseen, autoimmuunisairauksiin. Lista on pitkä ja se kasvaa joka päivä. Harvard Medical tutkijat toteaa, että endokannabinoidijärjestelmä on välttämätön ja salaperäinen. Ja pala palalta tämä salaperäisyys selviää, kun tutkimus tästä järjestelmästä edistyy. Kasvikannabinoidit, joita hampusta siis saadaan, tukee tätä järjestelmää ja edistää näin terveyttä ja hyvinvointia luonnollisella tavalla. Ei siis samoin niin kuin farmaseuttinen interventio, jolla toki saadaan tuloksia oireen ja sairauden hoidossa, mutta ne tuo myös aina mukanaan sivuvaikutuksia. Tässä ei siis puhuta mistään sellaisesta, mikä olisi muuttamassa meidän kehoa, vaan jostain sellaisesta, joka tukee sitä toimimaan optimaalisella tavalla. Endokannabinoidijärjestelmä koostuu kahdesta pääreseptorista, jotka tänä päivänä tunnetaan parhaiten. Ja kun mä kutsun niitä pääreseptoreiksi, niin haluaisin tässä itseäni ja meitä kaikkia muistuttaa, että pääreseptori koskee siis sitä, mitä tiede tästä järjestelmästä tänään tietää, ja tämä muuttuu jatkuvasti. CB1 ja CB2 on keskeisiä tasapaino- ja hyvinvoinnin kannalta meidän kehossa. CB1-reseptorit löytyy pääasiassa aivoista ja keskushermostosta. Ne osallistuu kivun säätelyyn, muistiin, ruokahaluun, uneen, mielialaan, hormonitasapainoon ja niin edelleen. Ja CB2-reseptorit löytyy enimmäkseen meidän immuunijärjestelmästä ja ääreiselimistöstä. Ne vaikuttaa tulehdukseen, meidän immuunijärjestelmän reaktioihin, solujen palautumiseen ja jos nämä reseptorit ei toimi kunnolla, se voi johtaa todella krooniseen kipuun, tulehdustiloihin, unihäiriöihin, stressiin, heikentyneeseen immuunipuolustukseen ja häiriöihin ruokahalussa ja aineenvaihdunnassa. Noi
tuossa listalla mainitut seuraukset kuulostaa yksittäin sellaisilta, joita me kohdataan joka tapauksessa, ja onhan ne toki. Mutta tosiasia on myös se, että jokainen noista yksin ja yhdessä johtaa sairauksiin, jotka vaikuttaa sitten merkittävästi paitsi hyvinvointiin myös elämänlaatuun. Kasvikannabinoidit on merkittäviä, koska ne on tukemassa endokannabinoidijärjestelmää vuorovaikutuksessa CB1 ja CB2-reseptoreiden kanssa. Ne auttaa palauttamaan kehon tasapainon ja tukee meidän kehon biokemiallisia toimintoja. Se voi olla parantamassa terveyttä, se on ehdottomasti vaikuttamassa hyvinvointiin turvallisella ja tehokkaalla tavalla. Ja kun me käytetään laadukkaita kasvikannabinoideja, me ollaan myös auttamassa kaikin tavoin meidän kehon optimaalista toimintaa myös ennaltaehkäisyn näkökulmasta, ja näin voidaan olla varmistamassa se, että me ollaan hyvä partneri meidän omalle keholle. Nyt kun me tiedetään, mikä endokannabinoidijärjestelmä on ja mitä se tekee, miten se toimii, niin kun me puhutaan tästä järjestelmästä meidän kehossa, mä haluan muistuttaa meitä kaikkia siitä, että meidän keho on uskomaton luomus, taideteos suorastaan. Se on rakennettu älykkäästi. Sen ainoa tehtävä on pitää meitä terveinä, tarjota meille pitkä ja laadukas elämä. Meidän täytyy vaan olla hyviä kumppaneita tälle kehollemme, omalle itsellemme, että voidaan olla sitä. Meidän täytyy ymmärtää, missä ongelma piilee ja miten sitä ongelmaa voidaan mahdollisesti olla ratkaisemassa. Meidän keho tuottaa siis kannabinoideja itse. Tärkeimmät näistä on anandamidia 2-AG. Sen lisäksi on olemassa kasvikannabinoideja niin kuin CBD, CBG, CBN ja monia muita. Nämä yhdessä kehon omien endokannabinoidien kanssa toimii niin kuin avaimet lukkoihin. Endokannabinoidijärjestelmän reseptorit on näitä lukkoja ja kannabinoidit on avaimia. Meidän tehtävä on siis varmistaa, että kehossa kiertää tarpeeksi näitä avaimia, että me voidaan avata kaikki ne terveyshyödyt, joita optimaalisesti toimiva endokannabinoidijärjestelmä voi tarjota meille. Ratkaisuna on korkealaatuiset, laajakirjoiset kasvikannabinoidit, jotka uutetaan hampusta. Hamppu kasvina on hyvin poikkeuksellinen monella tavalla. Se toimii myös niin kuin putkimies meidän maaperälle ja keuhkot meidän ilmakehälle, ja näin ollen prosessi hampusta pellolla siihen, kun se päätyy tuotteeksi meidän kotiin ja meidän käyttöön, on vaativa ja pitkä. Tässä prosessissa on paljon teknologiaa, jolla puhdistetaan hamppu-uutetta ja jolla varmistetaan, että esimerkiksi ympäristömyrkyt, toksiinit poistetaan biomassasta ennen kuin siitä tehdään meille tuote käytettäväksi. Joka tapauksessa näistä vaikeuksista huolimatta tässä prosessissa on avain siihen ratkaisuun, jolla me voidaan olla hyvä kumppani meidän omalle keholle. 3 testattu hampun biomassa ja sen jälkeen hamppu-uute ja sitten vielä lopuksi laboratoriotestaus valmiille tuotteelle tarkoittaa sitä, että voidaan olla varmoja, kun tuote tulee kotiin, että se on etiketin mukainen ja turvallinen nautittavaksi. Kannavei-yrityksenä on osoittaa valtavaa itseluottamusta siinä, että tuon 3. testikierroksen testitulos julkaistaan kaiken kansan nähtäväksi, ja se julkaistaan yksilöidysti jokaisesta tuotantoerästä, ja näin ollen sinulla ja jokaisella on mahdollisuus mennä Kannavei-verkkosivulle, valita sieltä haluamansa tuote ja nähdä sen tuotteen viimeinen laboratorioanalyysitodiste. Tässä yhteydessä on todettava, että Kannavei on sanonut, että useimpien tuotteiden osalta testikertoja tehdään huomattavasti enemmän kuin 3. Ja esimerkiksi P3-tuotteen osalta niitä on tehty lukuisia kehitysvaiheessa ja viimeisessä testausvaiheessa 6 erillistä testiä. P3 on ensimmäinen tuotantoerä tulossa myyntiin esimyyntierän jälkeen, ja tämä on tällä hetkellä testauksessa, ja sain kuulla, että 4 testiä tehdään tälle uusimmalle tuotantoerälle. Se kertoo sitoutumisesta laatuun ja kunnianhimosta tuotteiden
toimivuuden ja tarkoituksen suhteen. Ensimmäinen tuote, johon tänään tutustutaan, on Canaveen lippulaivatuote. Puregold 1000 milligramman vahvuisena on laadukas CBD-tuote päivittäiseen hyvinvointiin. Canaveen Puregold on premium-tasoinen laajakirjoinen CBD-öljy. CBD tulee hamppu-uutteesta, joka on tässä tuotteessa mukana, ja sen myötä CBD lisäksi myös muita kannabinoideja. Siellä on myös hampusta muita kasviravintoaineita. Tuote ei sisällä havaittavaa THC:tä, joka sinällään on erityistä, koska laajakirjoisessa tuotteessa THC poistetaan tuotteesta menetelmällä, joka on teknologisesti äärimmäisen kehittynyt, erityisesti silloin, kun puhdistustulos on se, että laboratoriotestissä se THC ei ole näkyvissä. Tämä on johtanut Canaveen osalta siihen, että he on tällä hetkellä ainoa yritys maailmassa, jolla on mahdollisuus toimittaa kasvikannabinoidituotteita ravintolisänä Japanin markkinoille. Japanissa kaikki muut kannabinoidituotteita myyvät yritykset on laadun osalta suljettu pois markkinoilta tuossa maassa sisäisen lainsäädännön vuoksi, mutta Canaveen tuotteita siellä edelleen myydään, mikä kertoo toki siitä, että nämä tuotteet todella on sitä, mitä etiketti niiden lupaa olevan. Puregoldissa merkityksellistä on se, että se on turvallinen ja tehokas vaihtoehto jokapäiväiseen käyttöön. CBD-kannabidioli siis tunnetaan monista positiivisista vaikutuksista meidän kehossa. Se on kaikkein tutkituin kannabinoidi, koska sillä on myös lääkinnällisiä farmaseuttisia vaikutuksia. Canaveen tarinahan ei ala suinkaan lisäravinnetuotteesta meille kaikille, vaan se alkaa lapsista ja epilepsiasta ja Puregold-tuotteesta, joka on valmistettu lääkinnällisiin tarkoituksiin. Se on lääkinnällisenä ravintolisänä rekisteröity Prescribers Digital Reference-asiakirjaan, joka on siis Yhdysvalloissa se asiakirja, jota lääkärit käyttää etsiessään hoitoa oireeseen tai sairauteen. CBD tukee stressinhallintaa ja rentoutumista. Se edistää parempaa unenlaatua ja palautumista. Se vähentää tulehdusta ja tukee lihas- ja nivelterveyttä ja samalla parantaa keskittymistä ja kirkastaa meidän mieltä, mikä näin keväällä on merkittävä etu. Vaikka Puregoldissa siis ei ole THC:tä, se sisältää kannabinoideja, terpeenejä ja ravintoaineita hampusta, jotka tukee tuotteen entourage-vaikutusta. Entourage-efekti on hamppualalla termi, jota käytetään kuvaamaan laajoja vaikutuksia kehossa. Synergistä ilmiötä, jossa eri yhdisteet toimii yhdessä vahvistaakseen toistensa vaikutuksia. Kantajaöljynä on MCT-öljy kookoksesta. Se on valittu siksi, että se parantaa imeytymistä ja biologista hyötysuhdetta ja näin tekee kannabinoidien käytöstä keholle tehokkaampaa. Puregold on loistava valinta kaikille meille, jotka ollaan haluamassa tukea meidän endokannabinoidijärjestelmää ja edistämässä tasapainoista hyvinvointia ihan jokaisena päivänä. Canaveen Premium CBG, eli onnellisten öljy, niin kuin minä sitä kutsun, tarjoaa kohdennettua tukea paitsi keholle myös erityisesti meidän mielelle. Tämä onnellisten öljy on hyvin ainutlaatuinen tuote. Se sisältää korkean pitoisuuden CBG-kannabinoidia. Cannabigeroli on kannabinoidi, jota kutsutaan kaikkien kannabinoidien äidiksi, koska se on kantasolu-kannabinoidi. CBG-aasta kehittyy kaikki hamppukasvissa kasvavat kannabinoidit. Ja koska se on sellainen, se tarkoittaa myös sitä, että jos hamppulajike saa kasvaa täyteen mittaansa, niin CBG-pitoisuus tässä kasvissa on hyvin matala. Näin ollen, kun halutaan tehdä laadukas CBG meidän kaikkien käyttöön, hamppusato täytyy leikata ennen kuin se on valmis, jotta saadaan biomassa ja uute, jossa CBG-pitoisuus on riittävän korkea, että siitä voidaan ravintolisäöljy tehdä.
Kantajaöljynä tässä on luomuhampun siemenöljy, mikä tekee varsin erityisen tästä tuotteesta, koska se omalta osaltaan myös on tuomassa muita hampun kasviravintoaineita tähän tuotteeseen. CBG:llä on varsin voimakkaita terveyshyötyjä. Sitä on viime vuosina tutkittu erityisen paljon, koska sillä on havaittu suoria vaikutuksia esimerkiksi meidän hermosolujen, hermoston ja aivojen terveyteen. CBG tukee erityisesti todella aivojen terveyttä ja meidän hermoston toimintaa. Se omaa tulehdusta ehkäiseviä ja kipua lievittäviä ominaisuuksia, jotka tulee esiin erityisesti siksi, koska CBG on pääkannabinoideista ainoa, joka sitoutuu suoraan ja tiukasti meidän kehossa oleviin kannabinoidireseptoreihin, toisin kuin CBD, jolla on epäsuora vaikutus meidän kehossa. Lisäksi mielenkiintoista onnellisten öljyssä on se, että CBG edistää paitsi ruoan sulatusta myös suoliston hyvinvointia. Ja tämä on tärkeää siksi, koska uusin tutkimus viime vuosien ajalta toteaa uudestaan ja uudestaan, että suoliston hyvinvointi on avainasemassa kehon kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin osalta. Ja sitten tämä tuote parantaa keskittymistä ja tuo mielelle selkeyttä. CBG toimii lähes samoin niin kuin CBD endokannabinoidijärjestelmässä, mutta ainutlaatuiseksi se todella tulee tästä suorasta vaikutuksesta. Ja näin ollen se on erityisen tehokas kehon tasapainon ja hyvinvoinnin tukemisessa. Onnellisten öljyssä nämä kasviravintoaineet hampusta vahvistaa entourage-vaikutusta ja näin saadaan kattavampi ja tehokkaampi vaikutus kehossa. Jos siis tarpeena on olla tukemassa kehon, aivojen ja hermoston hyvinvointia, niin CBG on välttämättömän tärkeä valinta meille kaikille. Seuraava öljy, johon tutustumme, on vihreä hamppuöljy. Se on Cannavein päivittäin käytettävistä öljyistä laajakirjoisin. Sieltä löytyy lähes 60 kannabinoidia ja raaka-aineena käytetyn hamppulajikkeen terpeenit ja kannaflaviinit. Se on laajakirjoinen hampun siemenöljy, jossa on myös raaka hamppuöljy mukana. Ja tämä tekee siitä erityisen myöskin siksi, että tästäkin tuotteesta THC on poistettu. Vihreä öljy aktivoi endokannabinoidijärjestelmää, koska puolet CBDstä on esimuodossa, esiasteena. Keho tunnistaa sen hyvänä signaalina ja alkaa näin itse toimia. Tuotteessa on merkittävät tulehdusta lievittävät ominaisuudet. Se auttaa kivun hallintaan ja kehon jäykkyyteen. Se sisältää luonnollisia ravinteita, jotka on tukemassa meidän immuunijärjestelmää ja solujen terveyttä. Tällä tuotteella on erityisiä vaikutuksia solujen uudistumiseen ja solujen jakautumiseen ja niiden erikoistumiseen. Koska tässä öljyssä on raaka hamppuöljy mukana ja se on vain hyvin vähän prosessoitu, se sisältää myös hyvin luonnollisen tasapainon kannabinoidien ja muiden kasviyhdisteiden välillä. Ja näin ollen nämä eri komponentit voi vahvemmin olla tukemassa toisiaan. Vihreä öljy on siis erityisen hyvä valinta meille kaikille, jotka ei olla käytetty kannabinoidituotteita aikaisemmin tai pitkään aikaan. Se aktivoi kehon endokannabinoidijärjestelmän ja koska se on laajakirjoinen CBD-öljy, se tarjoaa maksimaalista tehokkuutta meidän kehossa. Mun henkilökohtainen päivittäinen sisäisesti käytettävien tuotteiden setti sisältää onnellisten öljyä, vihreää öljyä ja kultaöljyä. Päivittäisen rutiini tuotteiden osalta toimii niin, että aamuisin käytän 1 millilitran vihreää hamppuöljyä ja 1 millilitran onnellisten öljyä. Mä koen, että saan siitä luonnollisen energiapuustin, joka tukee keskittymistä ja tarjoaa myös semmoista kirkkautta siihen päivän aloitukseen. Iltaisin käytän 2 millilitraa purekoltia 1000 milligramman vahvuisena. Ja se auttaa mua rentoutumaan, hallitsemaan stressiä ja näin on parantamassa unenlaatua. Päivittäisellä käytöllä voit odottaa saavasi paremman unenlaadun ja tehokkaamman palautumisen lisäksi stressin
madaltumista ja paremman mielialan. Kehon jäykkyys lievittyy, tulehdus laskee, mielen selkeys lisääntyy, keskittymiskyky paranee. Yleisesti ottaen voit kokea kehossa parempaa tasapainoista hyvinvointia. Minun kohdalla tämä yhdistelmä on tehnyt merkittävän vaikutuksen mun kehon ja uskon, että jokainen meistä voi hyötyä siitä, että me annetaan meidän omalle endokannabinoidijärjestelmälle sitä tukea, jota se tarvitsee päivittäin. Yksikään näistä tuotteista ei itsessään riitä silloin tällöin käytettynä. Parhaat tulokset, parhaat käyttäjäkokemukset saadaan pitkäaikaisella ja sitoutuneella käytöllä. Keväisin kasvikannabinoidit on erityisen ajankohtaisia, ehkä enemmän kuin koskaan muulloin. Kevään tullessa valon määrä lisääntyy, meidän elämäntavat muuttuu, vähän ollaan enemmän ulkona, ollaan enemmän liikkeellä, keho käy läpi monenlaisia säätelyprosesseja. Monelle kevät on semmoinen piristävä kokemus, mutta se tuo lähes poikkeuksettomia haasteita. Unirytmi muuttuu. Ja kevätväsymys tulee sen myötä. Allergiat ja stressiherkkyys kasvaa ja ne on hyvin yleisiä ilmiöitä. Ja nämä on juuri niitä tilanteita, joissa kasvipohjaiset kannabinoidit voi tarjota luonnollista tukea. Unirytmin muutoksiin tarvitaan CBD:tä, koska se rauhoittaa iltasi ja tukee syvempää ja palauttavaa unta. Kevätväsymykseen CBG voi tuoda virkeyttä ja mielen selkeyttä. Allergioiden ja tulehdusten osalta tarvitaan molempia. CBD ja CBG yhdessä omaa tulehdusta lievittäviä ominaisuuksia, jotka on helpottamassa meidän kehon immuunijärjestelmän reaktioita. Ja sitten mielialan vaihteluihin ja stressiin kasvikannabinoidit tuo tukea, koska ne tukee koko kehon tasapainoa. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä on enemmän mahdollisuuksia sopeutua tämän kauden mukanaan tuomiin muutoksiin. Suurin osa näistä muutoksista on myönteisiä, mutta tämä hetki, kun ne muutokset on käynnissä, niin silloin on erityisen tärkeää pitää itsestä huolta. Endokannabinoidin järjestelmä toimii niin kuin sisäinen säätelijä. Keväällä sen kuormitus kasvaa ja silloin on erityisen tärkeää, että kasvikannabinoideja lisätään siihen arkeen. Pain Relief Roll-on on taikaa deodoranttipullossa. Se on Rollon tuote, joka näyttää avattuna deodorantipakkaukselta, mutta sillä on taianomaisia vaikutuksia hyvinvointiin. Pain Relief tarjoaa nopeata ja tehokasta kivun lievitystä. Se leviää hyvin helposti, siihen ei tarvitse käsin koskea ja näin se tarjoaa tehokkaasti paikallisen vaikutuksen lihaskipuihin, jäykkyyteen ja nivelkipuihin. Tässä tuotteessa on 2 kannabinoidia, CBD ja CBG, ja ne on tässä tuotteessa, koska niillä on voimakkaita kehoa palauttavia ja tulehdusta ehkäiseviä, kivun kokemusta ehkäiseviä vaikutuksia. Vaikuttavat ainesosat tässä tuotteessa on mentoli, joka antaa sen viilentävän tuonteen. Se lievittää kipua, jännitystä, jos sulle tulee kevätflunssa yskittää ja hengittäminen muuttuu vähän raskaaksi, niin mentolilla voi olla merkittäviä vaikutuksia hengitysteiden avaamiseen, erityisesti kristallimuodossa, jossa se on tässä tuotteessa. Arnika on tunnettu vuosituhansia tulehdusta ehkäisevistä ja parantavista ominaisuuksista. Erityisen merkittävä arnika on tässä tuotteessa, koska se ehkäisee turvotusta ja ruhjeita ja näin ollen on vaikuttamassa siihen, miten lihakset meidän kehossa paranee ja palautuu. Ja tässä siis ei nyt välttämättä ole kyse ainoastaan pinnallisista ruhjeista tai mustelmista. 300 mg CBG:tä on erityisesti palautumisen tueksi. 600 mg CBD:tä vaikuttaa lihasjännitykseen, lihasjäykkyyteen ja vähentää kipua merkittävästi. Jos siis keväällä ulkoilusta ja yhtäkkiä aktiiviseksi muuttuneesta elämäntavasta johtuen on väsymystä ja lihakset on kipeät ja tulee nivelkipuja ja tulehduksen kokemusta tai käydään kuntosalilla, koska bikinikausi on tulossa treenin jälkeen palautumiseen, Pain Relief on myös erittäin voimakkaasti vaikuttava tuote.
Se on siis todella taikaa pullossa, sillä on lähes välitön helpotus lihaskipuihin, päänsärkyyn, migreeniin ja nivelvaivoihin. Ja sitten meillä on Pain Reliefin tueksi 2 erilaista voidemaista tuotetta. Hydroluxe on kehitetty kehon kosteusvoiteeksi kosteuttamaan ihoa. Se on ylellinen. Käyttäjäkokemus on kerta kaikkiaan ihastuttava. Siinä on kurkun ja melonin tuoksu mukana, joka tekee siitä semmoisen raikkaan ja virkistävän tuotteen, kun sitä käytetään. Se on myös hyvin syvä kosteuttava tuote, joka yhdistää siis 1000 milligrammaa CBD:tä ravinnerikkaisiin kasviaineosiin ja näin tarjoaa iholle intensiivistä kosteutusta ja myös semmoista hyvinvoinnin ja nuorekkuuden kokemusta. Hydroluxe on siis todella kehitetty vahvistamaan ihon omaa suojaa ja vähentämään myös ikääntymisen merkkejä iholla. Mutta koska tässä tuotteessa on 1000 milligrammaa CBD:tä, se rauhoittaa tulehdusreaktioita, se vähentää punotusta ja tukee solujen uusiutumista. Tässä haluaisin korostaa sitä, että CBD-kannabinoidina itsessään vaikuttaa merkittävästi apoptoosiin, joka tarkoittaa siis prosessia, jossa soluja kuolee ja soluja syntyy. Jojobaöljy kantajaöljynä on merkittävässä asemassa tässä tuotteessa. Se jäljittelee ihon omaa taliatalin molekyylirakennetta ja näin auttaa CBD:tä imeytymään syvälle ihonkerroksiin. Se on suunniteltu syväkosteutukseen ja ihon ravitsemiseen. Se, mitä se erityisesti on tekemässä yhdessä Pain Relief-tuotteen kanssa, on se, että se vahvistaa lihasten ja nivelten tulehdusta ehkäiseviä vaikutuksia niissä kohdissa, joihin levitetään näitä tuotteita yhdessä. Tämä tuotekaksikko tarjoaa todella tehokkaan helpotuksen ja palautumisen kokemuksen samalla, kun iho saa hoitoa ja ravintoa. Tässä tuotteessa on mielenkiintoista se, että kun sitä käytetään Pain Reliefin kanssa yhdessä esimerkiksi polvessa, jossa nivel on rikki, niin sillä saadaan vaikutus, jossa tulehdus laskee tässä polvessa merkittävästi, nesteen kertyminen vähenee merkittävästi ja pitkällä aikavälillä kivun kokemuksessa tulee merkittävä muutos. Tämä on henkilökohtainen käyttäjäkokemus, jos se teitä kiinnostaa. Salve on Puregoldin lisäksi toinen Cannavein supersuosikeista. Se on hyvin ravitseva, salvamainen CBD-tuote, joka paitsi ravitsee ja kosteuttaa ihoa. Siinä on tehokas yhdistelmä aasialaisia adaptogeenisia yrttejä ja CBD:tä yhdistettynä mehiläisvahaan ja se tekee siitä pettämättömän silloin, kun ihossa on vaurioita. Näin keväällä, kun aurinko alkaa paistamaan ja ulkona ollaan paljon enemmän ja sitten alkaa puutarhatyöt niillä, jotka niitä tekee ja niin edelleen. Ihoon tulee kaikenlaisia vaurioita, naarmuja ja pistoksia ja hankaumia ja sitten lisäksi auringon valo ja D-vitamiinin muodostumisen lisääntyminen vaikuttaa kuivattavasti ihoon ja näin ollen lopputulos on se, että iho tarvitsee kaikenlaista tukea. CBD tukee ihon luonnollista paranemista ja lievittää tulehdusta samalla kun mehiläisvaha ja luonnon öljyt kosteuttaa ja suojaa ihoa ulkoisilta rasituksilta. Nämä adaptogeeniset yrtit on merkittäviä, koska tässä on paitsi yrttejä myös eterisiä öljyjä. Ne rauhoittaa ärsytystä, antaa miellyttävän tuoksun ja mahdollistaa sen, että CBD voi imeytyä syvälle ihon kerroksiin. Ja näin saadaan aikaan tilanne, jossa mehiläisvaha suojaa ulkopuolelta rikkinäistä, vaurioitunutta, kuivaa, rasittunutta ihoa samalla kun CBD ja nämä vaikuttavat kasviainesosat ja kasviyhdisteet parantaa sitä ihoa sieltä sisältä päin. Se on siis ihan täydellinen tuote kuivalle ja herkälle iholle, pieniin haavoihin, halkeumiin, ihoärsytyksiin, puremiin, pistoksiin ja sitten lisäksi CBD:n ansiosta lihasten ja nivelten hoitoon. Nämä tuotteet, joista tässä on keskusteltu, on asiakkaiden suosikkituotteita, meidän kaikkien suosikkituotteita, koska niillä on monipuolisia käyttömahdollisuuksia ja yhdistettynä
merkittäviä vaikutuksia. Jos salven käyttö yhdistetään Pain Relief Rollonin kanssa, se voimistaa näitä tulehdusta ehkäiseviä vaikutuksia kummassakin tuotteessa ja on tarjoamassa syvävaikutteista helpotusta paitsi lihas- ja nivelvaivoihin, myös tulehtuneisiin vauriokohtiin, kipukohtiin meidän kehossa. Ja tämä ratkaisuna on täydellinen paitsi ihonhoitoon myös meidän hyvinvointiin. Erityisesti niissä tilanteissa, kun yhtäkkiä meidän ihon ja kehoon kohdistuu taas uudenlaisia rasitteita kevään tullessa. Entourage-vaikutus on avain maksimaalisiin hyötyihin näistä tuotteista. Entourage-vaikutus tarkoittaa, että kannabinoidit, terpeenit ja kasvipohjaiset yhdisteet toimii yhdessä ja vahvistaa toistensa vaikutuksia. Yhdessä siis saadaan laajempia, tasapainoisempia ja tehokkaampia vaikutuksia meidän kehoon kuin yksikään näistä tuotteista yksin. Jos mietitään näiden tuotteiden käyttöä, niin täydellinen tasapaino saadaan sisäisellä ja ulkoisella käytöllä. Kannabinoidin reseptoreita, CB1 ja CB2-reseptoreita löytyy aivoista, hermostosta, ihosta, lihaksista, nivelistä ja immuunijärjestelmästä. Sen takia maksimaalisen tuen saamiseksi kannattaa käyttää paitsi sisäisesti myös ulkoisesti käytettäviä tuotteita. Sisäiseen käyttöön Puregold, vihreä öljy, onnellisten öljy tukee koko kehon endokannabinoidijärjestelmää, edistää tasapainoa hermostossa, immuunipuolustuksessa ja aineenvaihdunnassa ja on tarjoamassa pitkäaikaisen ja laaja-alaisen systeemisen vaikutuksen meidän kehossa. Samalla kun ulkoinen käyttö yhdistämällä Pain Reliefia, salvea, hydroluxia antaa suoraa ja kohdennettua vaikutusta lihas-, nivel- ja iho-ongelmiin. Nämä tuotteet vaikuttavat paikallisesti CB2-reseptoreihin nopeamman vaikutuksen saavuttamiseksi. Ja erityisen merkittävät vaikutukset näiden tuotteiden yhteiskäytöllä iholla on, että se vaikuttaa solujen apoptoosiin ja uusiutumiseen. Kun yhdistetään nämä sisäiset ja ulkoiset kannabinoidituotteet, me optimoidaan endokannabinoidijärjestelmän tuki ja näin voidaan kokea syvemmät ja pitkäkestoisemmat vaikutukset koko meidän kehossa. Meillä on aina kaksi vaihtoehtoa, kun on kyse meidän terveydestä ja hyvinvoinnista. Me voidaan odottaa, että ongelma ilmenee ja sitten etsitään farmaseuttista interventiota, lääketieteellistä ratkaisua oireiden hoitoon. Tai me voidaan olla tekemässä proaktiivinen ja viisas päätös tukea meidän kehoa luonnollisesti ja auttaa sitä säilyttämään tasapaino ja hyvinvointi. Keholla on ihan uskomaton luontainen kyky pitää meitä terveenä, mutta se tarvitsee oikeaa tukea toimijakseen optimaalisesti. Jos ja kun me käytetään luonnollisia kasvipohjaisia tuotteita, niin kuin kannabinoideja, me voidaan olla vahvistamassa endokannabinoidijärjestelmää ja auttaa meidän kehoa ehkäisemään epätasapainoa ennen kuin se muuttuu ongelmaksi. Koska terveys ei ole vain sairauksien hoitoa, se on hyvinvoinnin ylläpitämistä, johon täytyy sitoutua joka päivä. Me ollaan tänään tutustuttu endokannabinoidijärjestelmään ja sen keskeiseen rooliin meidän hyvinvoinnissa. Erityisesti siitä näkökulmasta, kun vuodenajat muuttuu ja valo lisääntyy ja elämä muuttuu vilkkaammaksi ja ulkona ollaan enemmän. Me ollaan opittu siitä, miten ei-psykoaktiiviset kannabinoidit voi vaikuttaa ylläpitämään tasapainoa ja hyvinvointia. Ja me ollaan nähty, miten sisäisten ja ulkoisten tuotteiden yhdistelmä tuo voimakkaamman entourage-vaikutuksen. Ja sitten pohdittiin sitä, miten voidaan olla tekemässä ennaltaehkäisevä terveysvalinta ja tukea meidän kehoa luonnollisesti ennen kuin nämä ongelmat alkaa. Nyt päätös on sitten meidän kaikkien. Halutaanko me olla antamassa meidän keholle parhaat edellytykset pitkäaikaiseen hyvinvointiin? Halutaanko me kokea luonnollisten ja korkealaatuisten kannabinoidien hyödyt? Ja halutaanko ennaltaehkäistä sen sijaan, että hoidettaisiin oiretta? Jos me tehdään viisas valinta tänään, tuetaan meidän endokannabinoidijärjestelmää ja annetaan keholle mahdollisuus tehdä se, mihin se on suunniteltu. Se voi pitää meitä terveenä ja tasapainossa. Tässä oli Kannavei 3.0 tiedettä ja tuotteita tänään. Minä toivon, että olet oppinut jotain uutta
ja toivon, että tästä on syntynyt kokemus siitä, että sinulla on kehossasi järjestelmä, josta kannattaa pitää hyvää huolta.